Timo Parvela, jos saat käyttää vain yhtä sanaa, niin mikä sana sulle tulee mieleen konnevedestä? Vesi. Sama linja. Okei. Joo, oikea vastaus. Okei. Miten päädyit veteen etkä konneen? Mä en ole ihan varma, mitä se konne tarkoittaa, mutta mä luulen, että se on tukinuittoon liittyvää ehkä. Okei, olet mukana siis arpajaisissa. Joo, okay. Kyllä. Ja sivistit meitä, Joo, koska en tiedä. Joo, mutta en mäkään. Mä en muista, että mä olen sitten kysynytkin, ja oliko niin, että se ei nyt ollut ihan itsestään selvää, että mikä se. Vaikka se kuulostaakin, että joku termi pistetty veden eteen, mutta en tiedä. Jos kuulette, niin kertokaa mullekin. Joo. Mutta vesi on hallitseva elementti siellä, ja se on jumalaisen kaunis vesi, että myöskin Etelä-Suomen Inaariksi kutsutaan sitä järveä, eikä syyttä. Se on erämainen ja karu ja kaunis ja saaristoinen järvi. Me on tultu tänne tutustumaan, miten ihmiset täällä asuu ja elää. Mun nimi on Eetu Koho. Mä oon Minka Kuustonen. Ja tämä on Kodiksi Konnevesi. Nyt me lähdetään haastattelemaan ihmisiä. Tulkaa mukaan. Sä oot yksi kaikkien aikojen luetuimpia lastenkirjailijoita. Sä oot luonut muun muassa Ella ja kaverit-kirjasarjan, Pate-kirjasarjan, Kepler 62. Tämä oli mulle uusi, Joo, okei. mutta tästäkin luin kirjasarjan. Sitä mä en ole lukenut, mutta ja saanut lastenkirjallisuuden Finlandia-palkinnon vuonna 2006. Muistatko? Ehkä. Joo, ja Pro Finlandia mitalin muun muassa, siis tämä on kova lista. Miten monta Ella-kirjaa on kaiken kaikkiaan kirjoitettu? 40 ehkä. Wow. Tai 39 tai 41 tai jotain. Joo. Riittää aika paljon, kun ei itsekään muista. Joo, en mä sille ole enää pitänyt lukua niistä varsinaisesti, mutta aina se seuraava on mielessä. Onko sulla työn alla nyt uusi Ella-kirja? Ei, sen mä oon aikatauluttanut aina sitten, että kun kesäloma on lusittu ja pää on tyhjä ja täynnä samaan aikaan, niin sitten on hyvä hetki aloittaa. Ne on aika vaativia kirjoittajia, varsinkin niin pitkässä kirjasarjassa, kun sitä haluaisi kuitenkin aina, että se seuraava osa olisi parempi kuin mikään aikaisempi, niin ymmärrettävästä syystä tehtävä on koko ajan haastavampi. Niin siis oletko sä onnistunut tässä nyt jo 40 kertaa, että aina on ollut parempi? Tuota pitäisi kysyä ehkä lukijoilta, mutta kyllä joskus itsellä tulee semmoisen olo, että nyt meni nappiin. Ensi syksynä ilmestyvä Ella ja kaverit supersankareina on mun mielestä taas vähän uudenlainen. Joo. Mun lapsi tulee diggaamaan. Toivottavasti. Mm. Joo. Meillä on historia, siis mä oon myös esittänyt Ellaa. Kyllä. Oliko se jopa ensimmäinen kerta, kun ammattiteatterissa oli? Joo, tuntuu, että se oli ehkä ammattiteatterissa kyllä. Ja täytyy sanoa, että varmaankin ehkä, en halua vertailla, mutta yksi parhaista sovituksista Elloissa oli se, joka pyöri täällä aikoina Aleksanterin teatterissa ja sitten se sama, oli muistaakseni Turussa. Joo, Linnateatterissa sitten joo, vierailtiin, tai molemmissa oli esityksiä. Kiitos. Joo, se oli hauska. Siinä oli monia nykyään kaikkialta tunnettuja nimiä, mutta te olitte silloin vielä, tai just ehkä teatterikoulusta valmistuneita. Joo. Siinä oli hyvä ryhmä. Niin oli. Sitä oli ihana tehdä. Siinä oli mieletön energia. Jo. Niin, mutta jotenkin tuntuu, että Ellassa on niin, kaikilla hahmoilla on niin persoonat. Ja se on hieno maailma. Joo. Ihanaa, kun luot niitä lisää. Joo, mä muistan sitten aina, kun sitten Karon kanssa istuttiin iltaa ja sitten toi Noiman tuli siihen pöytään, meidän pöytään istumaan. Joo. Sitten se sanoi nämä klassiset sanat, ettekö tiedä kuka minä olen. Ja sitten se pää kopsahti pöytään. No niin, ei siitä sen enempää. Ei ole, joo, oli. Se on rankkaa. No. Toi on komppa. Anteeksi, mulla meni jo pasmat sekaisin. Sullakin kohottaa kohta pääpöytään. No niin, siihen jää meikit. Kova. Joo. Joo. Enpäs muistanut tota. No niinpä, se pääsee. No mutta Timo, sä oot kuulemma kesäkeskisuomalainen. Joo, on siis keskisuomalainen kyllä alun perinkin. Mä oon Jyväskylässä syntynyt. Lähellä. Niin, ja sitten on 80 kilsaa Konnevedelle. Konnevesi ei sinänsä kuulunut mun lapsuuden nuoruuden maisemiin, mutta mun vaimon kyllä
hänen vanhemmillaan ollut siellä Etelä-Konnevedellä mökki jo vuodesta 78 tai jotain semmoista, että hän on siellä käynyt. Mutta sitten itse tutustuin tarkemmin Konneveteen, ensiksi vetenä ja järvenä, sitten just Reijan vanhempien mökin kautta. Ja sitten jossakin vaiheessa ruvettiin haaveilemaan omasta mökistä ja 2000-luvun alusta asti sitten ollaan oltu mökkiläisiä ja saarelaisia samaan aikaan siellä Konnevedellä. Onko se ollut sama paikka koko ajan, sama saari? Joo, se on, kun se on luonteeltaan tosi karu saari, että sinne ei paljon kesämökkinurmekoita perustella, kun ei se nurmekko siellä kasva. Mutta meillä olikin niin kuin perusteena mökin hankinnalle oli se, että ilta-auringon tulee paistaa ja puutarhan hoitoa ei tule voida harrastaa. Ja nämä molemmat täyttyy kirkkaasti meidän saarissa. Tosi hyvä. Tosi me yritettiin sitä puutarhalaatikkoa jossakin vaiheessa, mutta ei sekään menestynyt sille. Puhuin mukaan veneillä. Niin, joo, kyllä. No tosi se veneily on pitkälti semmoista niin kuin hyöty- ja tarviveneilyä. Että meillä on 5 kilometrin matka mantereelle, niin siinä saa istua veneessä niin paljon kesän aikana, että mä ajan enemmän venettä kuin autoa. Että ei siinä nyt semmoista niin kuin hupiveneilyä, että silloin kesäaikaan nyt hirveästi tule tehtyä, mutta jonkun verran sitäkin. Mutta kyllä se päivä, kun oma työ on semmoista, joka tapahtuu enimmäkseen pään sisässä ja ulkoisesti ei tapahdu mitään, jota joutuu perheessäkin perustelemaan työksi, kun yksi ei tee mitään. Mutta sitten siellä se on niin kaikki on konkreettista ja saariympäristö asettaa vielä omat vaatimuksensa ja pyritään niin kuin olemaan aika omavaraisia. Meillä on omat aurinkosähkösysteemit siellä ja vesi otetaan järvestä ja puhdistetaan se siellä ja sitten pyritään myöskin kalastamalla saamaan ruokaa aika paljon ja se on mun mielestä se niin kuin oikeastaan se paras ja ihanin päivä, että aamulla käy kokemassa pyydykset ja saalista yleensä tulee sopivasti joka kerta ja sitten sen saaliin käsitteleminen ja valmisteleminen ja verkkojen selvittäminen ja kaikkea. Sitten ollaankin jo vähellä puolipäivää ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa katsomaan saunapuita ja ei siinä tarvitse miettiä, että mitä se ne tekee. Että se vaan, päivät vaan niin kuin lutviutuu niin, että sitten loppukesästä tuntuu, että se on ollut niin kuin yhtä pitkää päivää. Että on hirveän vaikea erottaa sieltä erityisiä kohtia lukuun ottamatta kontekstifestivaalia, joka tietenkin nyt sitten reitittää näyttää sen kesän siinä. Niin, siellä on keskellä lomaa. Kyllä. Joo, ja eikä sekään nyt sitten työtä tunnu, niin mutta on kuitenkin sellainen merkkipaalus. Onko se niin, että heti kesän alussa te menette Konnevedelle? Onko se aina lomaa muuten siellä? Joo, se on silloin tietysti vielä lapset oli koulussa, kun ollaan aloitettu se ja Reijakin oli töissä. Niin kyllä se melkein silleen, että suvivirsi vielä kaiku korvissa, kun meillä oli jo auton kokka kohti Konnevettä. Ja siihen aikaan vielä muutettiin jopa vanha semmoinen putkitelevisio, joka painoi ihan hirveästi. Ja niin pienellä veneellä kaikki roudattiin sinne saareen ja ruukkukasvit ja kaikki muut. Nyt sitten ollaan vähän niin kuin, se on vähän ekonomisempaa se muuttaminen tätä nykyään, että mennään pienellä repulla, että kaikki on jo valmiina. Niin, että taulutelevisiot on kevyempiä. No sekin on totta ja sitten me ollaan nyt uskallettu jättää jopa sinne saareen se talveksi. Putkitelkkareita ei varmaan voinut edes jättää, ne olisi poksahtaneet siellä, mutta tämä teknologia varmaan kestää paremmin, tai on kestänyt hyvin. No ei ole tullut tuommoista kyllä mieleen. Joo, kun se tietysti, no ei mennä nyt siihen, mutta tekniikka oli erilaista ja kosteus ja kaikki muu olisi varmaan aiheuttanut toisenlaisia ongelmia sitten. Mutta joo, sitten me ollaan niin kuin, että on kesiä, että me ollaan oltu 1-2 yötä poissa elokuuhun mennessä. Että eipä paljon sen enempää. Kyllähän se sitten vähän niin kuin jumiuttaakin se saari, että sieltä lähteminen rupeaa tuntumaan aina vaan hankalammalta ja hankalammalta, kun kesä edistyy siinä. Että ei jaksas nähdä sitä vaivaa, että pakkaa itsensä ja tavarat ja koiran ja ketä se nyt pakataankin veneeseen ja sitten rannalle ja sieltä taas pakataan autoa ja sitten mennään, että kivempi olla siellä. Niin, ihanaa, että on tollainen luovan työntekijälle tollainen paikka, missä pääsee tavallaan
vapaaksi siitä Joo, ja nimenomaan prosessoinnista. se onkin ollut, että mä on kesällä on sellainen linja, että mä en kirjoita edes vieraskirjoja, Joo. että vaimo saa hoitaa ne. Mutta sitten ollaan tietysti tutustuttu pikkuhiljaa sitten Konneveteen muutenkin kuin järvenä, että erityisesti Vesa Jämseen ja vaimonsa Mari Jämseenin kautta, jotka oli aktiivisia aluksi, otti yhteyttä ja käytiin Veskun kanssa kalassa siellä hienoilla koskilla ja sitten se paikallinen meininki on tullut vähän tutummaksi. Tietenkin heti alussa jo tutustuttiin siinä meidän lähellä mantereella asuviin maanviljelijöihin ja ihmisiin, joiden kanssa sitten vierailtiinkin silloin vielä enemmän siinä vaiheessa. Ja sitten tietysti tarvitaan kaikenlaisia palveluksia myöskin, ja niitä löytyy aina sitten, kun jaksaa kysellä vaan. Niin, Vesku Jämseen on yksi myöskin teitä, jotka olette järjestämässä kontekstifestivaalia. Joo, kyllä Vesku on oikeastaan nyt, voi sanoa, että ilman Veskua tämä homma ei toimisi. Että mä voisin jäädä pois tai Lottakin voisi jäädä pois, mutta Vesku ei voisi jäädä, koska se loppuisi siihen se festivaali. Et Veskulla on kuitenkin kaikki paikalliset kontaktit ja todella pitkä kokemus sitten festivaalin pyörittämisestä ja sitten mitä kaikkea siihen liittyy tietenkin yllättävän paljon käytännön asioita, jotka pitää handlata. Joo, siis allekirjoitan kyllä. Hän on mahtava siinä, että hän saa aikaiseksi. Joo, ja sitten Veskulla on semmoinen hauska niin kuin, tavallaan hiljainen understatement-tyyli, että hän ei pidä elämää itsestänsä, mutta kaikki hoituu. Mahtavaa. Onko toi tullut sitten jotenkin teidän kalareissulla puheeksi vai miten? Joo, se taisi itse asiassa meillä muodostui sitten Vesku ja Marin kanssa jossakin vaiheessa sellainen perinteinen, että kun Vesku aika pitkälti tekee töitä kesään, mutta hänellä alkaa sitten kesälomat siellä siinä vaiheessa, kun meillä ne rupesi päättymään. Niin niillä nurkilla sitten ollaan aina tavattu joko meillä mökillä tai Vesku ja Marin luona. Ja yhtenä sellaisena iltana siinä vaiheessa siihen aikaan Konneveden suurin festivaali, tämä Häyrylän ranta blues ja oli jo pop, niin oli loppunut. Ja sitten mietittiin, että voisiko olla jotain muuta. Ja mulla oli pitkään pyörinyt omien festivaalien, lähinnä Keski-Euroopan festivaalikokemusten pohjalta sit ajatus siitä, että tämmöinen ääneen lukemiseen, ytimeltään ääneen lukemiseen pohjautuva festivaali, sillä voisi olla paikka Suomessa. Että se olisi jotain vähän erilaista lähestymiskulmaa aiheeseen, että onhan meillä paljon muuten festareita ja kirjallisuusfestivaalejakin on kesäisin aika paljon. Hienoa, kun olette luonut. Joo, se oli itsellekin, se oli tosi mysteeri, että mitä se tulee ja minkälaiseksi tämä muotoutuu ja vähän ollut ongelmia apurahojenkin hakemisessa alkuaikaan, kun me ei oikein osattu itsekään kuvata, että mitä tämä on. Et kun siinä on monta elementtiä, että siinä on jokainen ilta alkaa sillä ääneen lukemisella ja sitten meillä on kirjailijakeskustelu ja yleisökeskustelu ja sitten on vielä aina musiikkiesitys. Ja näennäisesti ne ei välttämättä esimerkiksi musiikkia ja se kirjailijaosio liity toiseensa, mutta sitten jotenkin kummallisesti ehkä juuri sen ääneen lukemisen kautta kaikesta tulee niin kuin sama tarina sille illalle. Ja me ollaan haluttu nimenomaan, että se on aina niin kuin yksi ilta, eikä niin, että on pistemäisiä tapahtumia miljoona, jotka on semmoisia sirpaleisia, vaan että se on niin kuin kokonaisuus. Se on tavallaan niin kuin tarina. Aika hieno ja poikkeuksellinen tapahtuma. Jotenkin musta on niin makea, miten sä saat on Konneveden ja ihmiset siellä kuulostaa tosi mukavilta, vaikka samaan aikaan lapset ilmeisesti on sitä mieltä, että teidän mökki esimerkiksi niin on tämmöinen Konneveden Guantanamo. Siis lapsi enemmän kuin Konneveteen. Mitä se tarkoittaa? No se oli, siinä varmaan yhdistyi parikin asiaa, mutta se oli tietysti sitä aikaa, kun lapset oli murrosiässä ja nehän, no niin kuin tiedämme, murrosikäiset lapset ja kesämökki ja koko kesä kesämökillä. Et ei kysymys ole mistään viikon ekskursiosta, vaan siitä. Ja sitten siinä sattui olemaan vielä sellainen, että enoni, joka työskenteli Norjassa öljynporauslautoilla, oli lahjoittanut mulle semmoisen oranssin öljynporaushaalarin, joka päällä mä kuljin siellä
Ihan luonnollinen mökkiasustaja. Joo, kyllä nimenomaan niin Hilma siinä kuistella. Varmaan kun mä kävelin ohi, sitten kuuluu vaan, että Konneveden Guantanamo. Joo. Joo, siis luonnollista mökkiasusteista, kun järviympäristössähän se toimii niin, että jonnekin kesinähän järvi lämpeää 18 asteeseen heinäkuun alussa, niin siellä on aika viileä alkukesä, niin meillä on siis vaatteet on tätä tyyliä, että siihen aikaan kun Tikkakoskella oli vielä tämmöinen armeijan ylijäämävarasto, niin meillä on niitä varastoja, semmoisia armeijan pitkiä haalareita ja talvitakkeja ja muuten. Ne päällä kuljetaan juhannukseen asti. Joinakin juhannuksenakin on ollut ne päällä. Et ihan tarpeeseen. Mieluummin on lämmin kuin kauhean chic. Niin, saaressa varmaan tuulee aina vähän. Se tuuli on se pahin. Ja sitten meillä on niin kuin 5 kilometriä selkää auki pohjoiseen. Sitten jos tulee pohjoistuuli, ja sitä voi joskus olla 1-2. Kyllä silloin on semmoinen, niin kuin, että on monenlaisia muunkinlaisia mökkejä olemassa. Mutta sitten kyllä se korvaa sitten sen, kun se tuuli laantuu ja järvi tyyntyy ja mieli tyyntyy ja sitten kaloja rinkuloita tulee siihen ja leppenee, niin tajuat, että joo, tämä on se paikka. Onko sulla joku vinkki siihen, koska toi nyt on aika universaali ongelma, että miten ne lapset saa sinne mökille, niin onko joku tämmöinen ykkösvinkki, minkä pystyt jakamaan, että no hei, kokeilepa tätä, että jos lapset tällä verokkeella tulisi? No pakolla. On joku suosikki pakottamiskeino. Miten tungetaan vastentahtoinen teini? Lapset autoon ja lapsilukko päälle. Se toimii ihan hyvin yleensä. Joo, ei sitä kannata asettaa kyseenalaiseksi. Ei pidä mennä kyseenään semmoisia miehiä, joilla on väriä vastaan. Nimenomaan, kun ei siinä ole paljon vaihtoehtoja silloin ollut. Kyllä meillä sitten oli myöhemmin sitten oli järjestelyt. Ja jostakin syystä meidän Hilma oli tosi taitava etsimään kesäleirejä yhdessä vaiheessa. Että sillä niitä niin kuin yksi leiri loppui, niin toinen alkoi ja niin edespäin. Mutta sitten nyt on kiva nähdä, kun lapset on jo aikuisia ja pitkään eläneet omillaan, niin tietynlaista semmoista paluutakin näyttäisi oleva, että kun ne tulee mökille, niin ne aika nopsaa löytää akuankkalaatikon edelleenkin sieltä yläkerrasta ja tiettyjä tuttuja paikkoja ja niin kuin sellaista, että kiva katsoa, että kyllä sitten varmaan kuitenkin on ihan hyviä muistojakin jäänyt. Myös hyviä. Niin, on varmasti. Joo. Mäkin olen lapsena viettänyt varmaan 20 kesää, tai en kokonaista kesää tosin, mutta niin kuin, että joitakin viikkoja mökillä Konnevedellä, niin täytyy sanoa, että jos mä mietin jotenkin mökkimaisempaa, niin mun mieli menee aina sinne. Mutta että olisi just teininä se vaihe, että me oltiin vaan pitkä viikolla. Joo, niin. Että tavallaan, että kyllä mä tunnistan ton niin kuin, että vaikka se on kuinka ihanaa, mutta että tavallaan, että se on niin kuin vaikea jotenkin ajatella, että on pois jotenkin kavereitten luota. Tai, että kyllähän se niin kuin liittyy, mutta nyt niin kuin itse on sellainen mökkikaipuu, niin kyllä mä niin kuin että kuuluu mennä myös tuollaisen, mutta toi on, niinku, toi on kunnioitettavaa toi koko kesä. Joo, ja kyllähän se totta kai ymmärtää, että siis teidille, että kesä vanhempien kanssa saaressa, jos ei pääse mihinkään, ei edes uimalla, jos vesi on kylmä, että on se ihan kauhean. Oletko sä opettanut noita taitoja, oletteko te niinku kalastamista, onko se siirtynyt tavallaan? Vähän sen mukaan, että miten ne on itse olleet kiinnostuneita siihen, mutta meidän Lauri on nyt ollut, se on ollut jo, mulla on semmoisia perinteisiä kalareissuja syksyllä, niin on ollut jo parina vuonna mukana siellä ja se käsittelee kalaa jo tosi sujuvasti ja on menossa nyt muun muassa pari viikon päästä sinne Konnevedelle kaverittansa kalastamaan, että kyllä, joo, se on varmaan just isä niin kuin sanoit, että tietyt niin kuin tunnemuistot lapsuudesta, nehän saattaa liittyä muuten vaikka lukemiseen tai kirjoihin tai iltasatuihin tai semmoisiin, että vaikka ne saattaa siinä jossakin vaiheessa vähän niin kuin haipua ja olla mielestä pois, niin saattaa tulla semmoinen paluu sitten sopivan tilaisuuden tulleen, että yhtäkkiä tuleekin semmoinen lämmin läikähdys, että mä muistan, että kuljettiin kirjaa yhdessä ääneen illalla ja olipas se kiva fiilis, se lukiskohan itse sitten jotakin tai sitten vaikka muistut kesäpaikkakunnalta, niin niihin palaaminen tuntuu mukavalta. Jos nyt pitäisi ja kun pitää palata yhteen läikähdykseen, niin mikä sulle on sieltä jostain Konneveden kesistä se semmoinen yksi mieleenpainuvin muistojen läikähdys?
No, jos saisi vähän enemmän aikaa, niin olisi varmaan enemmänkin niitä, mutta ensimmäisenä kopsahtaa mieleen, että meillä oli se mantereelta naapurilapset kylässä, lapset oli ehkä, olisikohan ollut semmoisia 10-vuotiaita. Ja me oltiin rannassa, muurikkapannulla paistettiin lettuja. Ja sitten me ruvettiin katsomaan taivaanrantaa, että onpas jännän värinen, että on niin kuin semmoinen, että näyttää niin kuin, se on tosi outo, että näytti niin kuin, että siellä olisi niin kuin seinä, joka niin kuin tulee pikkuhiljaa lähemmäksi sieltä. Sitten mikä ei tuulu, oli täysin tyyntä, oli aika lämmin, mutta sitten niin kuin tajuttiin, että ei kun se tulee nyt jotakin. Ja se oli sitä aikaa, että silloin ei vielä niin kuin ollut tämmöistä vaaratietoisuutta ja tiedottamista niin kuin nykyään. No äkkiä moottoriveneellä vaan ne naapurilapset rantaan ja kotiin ja sitten lettu jäi pannulle ja sitten saman tien suhautin rantaan ja siinä vaiheessa kun sain niin kuin mökioven kiinni, niin se tuli niin kuin juna päälle. Se oli yksi niistä myrskyistä, en nyt muista mikä sen nimi oli, mutta se meni just siitä niin kuin mökin yli, että puita kaatui ja vene lensi selälleen ja niin kuin kaikkea tämmöisiä syöksyvirtauksia ja muita. Että semmoinen luonnonnäytelmä, joka oli kyllä todella niin kuin painui mieleen. Et sitten meidän yli meni myöskin Asta-myrsky, joka kaatui jo sitten 20-30 puuta siitä saaresta, mutta se oli vähän verrattuna muuten, miten siellä ympäristössä kaatui puita ja autot meni lunastukseen, kun puut kaatui päälle ja muuta. Tämmöiset luontokokemukset on varmaan ne, mitä nyt ensimmäisenä niin kuin tulee. Yhtä lailla sitten joku, niin kuin äsken mainittu, tyyni kesäilta, kaikki ne surinoineen ja pärinöineen ja kalan poppimisen ei jää mieleen. No miten kun on tämmöinen 5 kilometrin venematka sinne mökille, niin kuinka monta jäätelöä tarvii ottaa mukaan, kun lähtee kaupasta? Koska ei voi ihan edes taas varmaan ravata. Niin ei ole. No se me ekana kesänä varsinkin, mutta sanotaan, että ekan kesän aikana kaikki mahdolliset virheet ehdittiin tehdä siinä, että on niin kuin puolimatkassa jo ajamassa kauppaan, sitten on 20 kilsaa venerannasta kauppaa ja sitten taputtaa lompakko, ei. Ja kaikki, kyllä nyt on semmoinen niin kuin moninkertainen varmistusaine ja samoin tietysti ollaan tämä kylmäketjua onnistuttu nyt virittämään sitten siihen pisteeseen, että kyllä me ne jäätelöt sinne saadaan. Tosin meillä on myöskin jäätelökone, että se itse tehty jäätelö on siellä kuitenkin parempaa kuin... Suora vastaus. Niin. Jäätelökone. Ei jäätelöitä, vaan kone. Niin, nerokasta. kyllä, joo. Tosi hyvä. Joo. Mitä ei kannata missata Konnevedellä? Onko jotain tärppejä? No kyllä mä sanoisin, että se järviluonte nyt, kun siellä on se Etelä-Konneveden kansallispuisto, niin kyllä se kannattaa ottaa haltuun. Että siellä on 2 risteilyalusta, joista toisen ehkä nyt se omistajapariskunta on luopumassa, mutta toivottavasti siihen löytyy muita. Siellä on paljon retkeilypalveluita, kajakkivuokrausta ja suppilautavuokrausta. No sittenpä no kontekstifestivaali olisi ihan hyvä käydä katsomassa siellä, jos sattuu niille nurkille menemään. Mutta kyllä varmaan niin kuin Konneveden, no sitten siellä on tosi hieno kyllä, joo, semmoinen kotiseutumuseo. Mä oon aina itse jotenkin sana kotiseutumuseo ei herätä musta nyt heti automaattisesti semmoista, että jes, nyt haluan nähdä kotiseutumuseo. Mutta se on hieno, se on tosi kivasti järjestetty ja siinä on sitä paikallista historiaa ja paljon nähtävää rakennuksia ja vanhoja astioita ja työkaluja ja kaikkea sellaista. Että kyllä se on niin kuin sitä kivaa. Sitten siellä on tosi paljon käsittääkseni tämmöistä niin kuin maatilamajoitusta ja majatalotoimintaa ja muuta. Niitä täytyy varmaan osata vähän etsiä, että se ei ole ihan. Ja sitten hei toi Mannisen ruisleipä, joka on niin kuin sieltä, tosin mä en ihan varma, tuleeko se niin kuin Hankashalmen puolelta. Mutta joka tapauksessa sitä paikallismarketissa myydään. Se on aivan, ja se pitää ostaa silleen, että kokeilla, että onko jo on kuuma ja sitten aivan kivikova kuori ja sitten leikataan ja voita siihen pitää pistää. Kyllä. Kyllä se on niinku selkeästi sellainen ylpeyden aihe. Joo. Joo. Sun pitää päästä. Mun täytyy ruisleipiä. Joo, se on aivan. Sitä menee, niin kuin, vaikka se on iso limppu, niin sitä menee helposti puolet. On sillä seurauksensakin sitten, mutta ei mennä siihen. No miten, jos sun pitäisi tehdä sillä sun jäätelökoneella semmoinen Konnevesi jäätelöannos,
No, Mitä makuja siihen tulisi, tuleeko siihen leipää höysteistä tai millaisen niin kuin kipollisen tekisit? no mä osaisin heti sanoa, että jos mä saisin tehdä mun pizzauunilla siellä konnevesipizzan, sen mä oon kehittänyt, että siihen tulee ahvenfilettä ja se pistetään vasta sitten niin kuin ihan loppuvaiheessa, että se ehtii just silleen niin kuin just kypsyä ja ruskistua siihen päälle ja silleen, mutta konnevesijäätelössä varmaan niin kuin parhaimmillaan meidän saaressa kasvaa mustikoita ja no variksenmarjojakin kyllä, mutta semmoinen niin kuin mustikkajäätelö, joka meillä tehdään usein aika vegaanisti johonkin kondensoituun maitoon tai muuhun. Että ahvenia se et laita se ahvenjäätelö, se on... Pitäisikö kokeilla? No, niinpä. Sehän voisi olla just se. Monesti ne on yllättäviä ne makuja. Joo, Australian Masterchefiä vakituisesti katsomana, niin onhan siellä siis, mä oon nähnyt muistaakseni tämmöisen niin kuin kinkkujäätelönkin siellä ja kovasti kehuivat, että... Pitääpä testata. Possua ei taida juosta siellä metsissä sentään, että sitä ei saa paikallisesti. Ei taida olla, joo. Meidän saaressa on kyllä ollut hirviä, niitä näkee aina uimassa siellä välillä isolla selillä ja sellaisia, mutta ei possuja ei ole näkynyt. Voitko kertoa jotain tärppejä kontekstifestivaalilta? No meillä on kyllä nyt, täytyy sanoa, että on niin kova ohjelma tälle kesälle, että on niin kuin vaikeaa nostaa, että yksi olisi yli muiden. Että ensinnäkin kirjailijat Jenni Räinä, Matti Rönkä ja Olli Jalonen on kaikki omalla sarallaan niin kuin tosi mielenkiintoisia ja tiedän, että ovat hyviä esiintyjiä ja kivoja jututettavia ja myöskin alttiita sille, että se on ollut tosi tärkeää, että yleisö saa myöskin kysyä. Ja siinä se ääneen lukeminen on jännä juttu, että se toimii tosi hyvin semmoisen niin kuin jään sulattajana, että kun ensin luetaan sen kirjailijan tarinaa aika pitkään, niin yleisökin menee sinne tarinaan niin, että on sitten helppo ottaa sieltä tarinasta se kysymys, että hei, että miksi tuossa oli noin, tai mitä toi tarkoitti, tai kirjoitat noin, niin mikä sulla on ollut mielessä. Että silloin, jos mentäisiin niin kuin perinteisellä haastattelutavalla, joita suurin osa on, että lastenkirjailijalta kysytään, että miten saat pojat lukemaan ja aikuisten kirjailijalta, että mistä sait aiheen tuohon ja minkälainen oli kirjoitusprosessi, niin se on ehkä vaikeammin samaistuttava, mutta sitten kun ollaan jo siinä tarinassa, niin niitä kysymyksiä tulee aika luonnostaan ja tietokirjoissa tietysti liittyy ehkä siihen itse aiheeseen ja taas kaunokirjallisuudessa ehkä enemmän siihen tarinaan ja tarinan kulkuun ja muuhun. Ja sitten nämä musiikkiesitykset, nyt en rupea edes luettelemaan niitä, ettei me pieleen, mutta ne on kanssa niin kuin, jokainen vähän erilainen, mutta tiedän, että ne niin kuin toimii tosi hyvin tässä yhdistelmässä, että meillä on niin kuin tämä kattaus menu on niin kuin kunnossa, että on alkuruoka, pääruoka ja jälkiruoka ja kaikki toivottavasti toimii tasapainoisesti. Mutta jos nyt haluaa jonkun nostaa, niin onhan toi, kun Iiro säästää mykkäelokuvan Nuori lautturi, niin onhan sekin nyt jo kokemus varmaan, mitä harva on päässyt live-säästyksellä mykkäelokuvaa katsomaan. Niin se on ainakin semmoinen niin kuin helposti lähestyttävä kohde, koska se on siellä Konneveden keskustassa, että sitten Siikapirtille pitää etsiytyä erikseen, ei sekään pitkä matka ole, mutta siitä voisi aloittaa vaikka. Mahtavaa. Eiköhän me olla kuule tällä hyvät. Joo, kyllä mun puolesta ollaan. Kiitos. Oikein paljon kiitos. Kiitos teille.